Oletko joskus yrittänyt tiivistää pitkän PDF-raportin nopeasti? Entä etsinyt yhdestä dokumentista jotain tiettyä kohtaa turhaan? Tekoälyllä dokumenteista voi nyt keskustella, ja tämä muuttaa kaiken. Työkaluja, kuten ChatGPT:n File Upload-ominaisuus tai Google Notebook LM, voi käyttää dokumenttien analysointiin. Lataa PDF- tai Word-tiedosto ja tekoäly lukee sen välittömästi. Voit sitten kysyä, mikä on tämän raportin tärkein havainto? Tai mitä sanotaan kohdassa lisätietoja aiheesta? Esimerkkejä käytöstä voisivat olla tällaiset asiat. Lakiasiakirjojen analysointi, tutkimusraporttien tiivistäminen, pitkien tarjouspyyntöjen purkaminen, HR-dokumenttien tarkastelu. Jos sinulla on useita dokumentteja, voit ladata ne kaikki ja antaa tekoälyn etsiä yhteyksiä, ristiriitaisuuksia tai tehdä vertailuja. Tämä tuo merkittävää ajansäästöä. Dokumenttien kanssa keskustelu tekee arkistojen selaamisesta historiaa. Kysy, tiivistä, etsi, tekoäly hoitaa loput.